kanske rätt person att uttala mig i alla såna tekniska detaljer. Eli taivaalla osui näin, miks hämmästytte säikähtäit. Mä suuren ilon ilmoitan, mä kansoille nyt tulevan. Pidä taivaan isä, jag var inte någon speciellt skadad. Sura men jag har fått väldigt fin och fick väldigt fin hjälp av företaget jag menetti, och jag fick gå och prata med perheenjäsenensä, man kan prata med om kamalan traagisen onnettomuuden. Tällaista ei saisi tulla koskaan. Voimia sinne jokaiselle, jota on menettänyt läheisensä. Toistatko paikan vielä? Marjala paikka 59 astetta 23 pohjoista ja 21.42 oli lompituudet. Tervetuloa takaisin tänne studioon, hyvät katsojat. Muistutan, laittakaa tuohon ruutuun tekstiviestiä ja kommenttia siitä, mitä te muistatte. Voimia jokaiselle rakkautta. Ja myöskin siitä, että menikö kaikki tässä tutkimustyössä ihan niin kuin piti. Tuossa äsken haastateltava sanoi, että hän tuntee surua siitä, että no, kaikki tehtiin päinvastoin kuin yleensä, kun on kyse tästä tutkimuksesta. Komodori Raimo Tiilikainen, oletteko samaa mieltä, että tämä tutkimus niin kuin meni vähän väärin? No, mä olen itse asiassa väärä henkilö tähän vastaamaan. Ja tämä varsinainen henkilö, joka oli oikea, niin on vastikään menehtynyt myöskin. Mutta mielestäni tämmöstä se on tehty niiden säännösten mukaan, mitä Suomessa ja naapurimaissa, Ruotsissa ja Virossa on olemassa ja yhdessä tutkittu. Että siinä mielessä en osaa ottaa kantaa, että onko se tehty väärin tai oikein. Niin tuossa tämä Hans Eriksson sanoi, että jos laivassa ei olisi ollut vesirajan alapuolella esimerkiksi reikää, niin se olisi jäänyt kellumaan. Mikä on tutkijan näkemys tähän asiaan? Tuliko vesi autokannelle, kaatuiko laiva sen tähden vai tapahtuiko siellä räjähdys? No siis tämmöisessä tapauksessa laiva on hyvin epävakaa, kun sinne tulee vettä autokannelle. Ilman muuta se, että se laiva kaatuu, niin sehän ei ole, meni ympäri siis, niin sehän ei ole mikään yllätys, näinhän tapahtuu. Mutta sitten se, että se laiva upposi sen kaatumisen jälkeen pohjaan niin nopeasti, niin se on jollakin tavalla yllättävää. Ja mikä teidän mielestänne voisi olla siihen syy? Yleensähän